No hei kansalaiset, kuulkaa, jos teillä on ongelmia noiden koiperhosten kanssa, niin tää on ihan semmonen voittamaton vinkki. Onks mulla partakarvassakin jotain koiperhosia? Toivottavasti ei. Niin, tosiaan tässä on nämä tarveaineet, eli tarvitaan muovipussi, vessapaperirulla, voi olla vähän käytettykin vessapaperirulla ja vähän sitten kaljaa. Se koiperhosille semmonen houkutin tehdään tähän tapaan, eli tää tuli mulle yksi päivä tuossa esille, kun mähän käytän aina näitä kertaalleen käytettyjä muovipusseja, niin kaadetaan tuonne vähän kaljaa tuonne muovipussiin. Kaljan laadulla juuri ei ole mitään merkitystä. Sitten otetaan tää vessapaperirulla, kostutetaan se rulla toisesta päästä, sitä ei tarvi ihan litimäräksi kostuttaa. Ja sen jälkeen tämä vessapaperirulla laitetaan tuonne ja annetaan vaikka roikkua jossain, missä se nyt saa roikkua, suu avoinna. Pussin suu avoinna. Tämä ei ole nyt se semmoinen oikea paikka, eli sitä ei kannata missään valossa laittaa, ei ne koiperhoset sinne tule. Mutta jonnekin vaan käytävään tai jonnekin, mihin ei aurinko paista suoraan, niin kyllä kuulkaa, muutaman päivän kuluttua siellä on kaikki koiperhoset, mitä teillä kämpässä liikkuu, niin ne on löytänyt sinne ja ne on helppo sitten viedä ulos tai polttaa tai mitä teettäkään, niin näin te pääsette tosiaan eroon koiperhosista yksinkertaisesti ja helposti. Vain kalja, vessapaperirulla ja muovipussi riittävät tähän koiperhosansaan.